tuntumassa on tuo pieni mutta äänekäs kokkolalais kannattajaryhmä pitämässä meteliä myöskin sitten vierasjoukkueen puolesta. Ja tosiaan kuten sanottu, niin lukuisia pelaajia täällä molemmissa joukkueissa ovat pelanneet jommassa kummassa joukkueessa. Enemmänkin noita entisiä Jaro-pelaajia KPV-riveissä kuin toisin päin, mutta toisinkin päin löytyy myös sitten näitä tiukassa paikassa minkäänlaista ratkaisua tekemään. Pökere, palloa boksiin, onko pitkä? Kyllä se vähän liian pitkä on, mutta hyvin juoksee Kauppila sinne puolustuksen linjan taakse ja siinä hienosti laittaa Marcel Pökere pakin paikalta tästä näin. Sinne puolustuksen linjan taakse ja pikkusen on pitkä pallo, mutta hyvin lukee tietysti pallo ja saanut muita vihreävalkoisia sitten mukaansa. Pökere, keskitys. Se jää aika matalaksi, mutta siellä on Mäkinen paikalla. Mäkinen kääntää, mutta hyvin on Savchenko paikallaan. Nättiä hyvää peliä siinä KPV:ltä. Näytetään siltä, että ei kyllä KPV ole tänne pelkästään puolustamaan tullut, vaan osaa kyllä myöskin hyökätä, kun tilanne niin vaatii. Sitten aika nopeasti myöskin KPV:n hyvän puolustukseen. Vastannut vielä pallon keskialueella. Nyt on siellä keskellä paikka. Nyt painaa läpi Kauppila keskeltä. Onko liian pitkä pallo? Ja loistavasti tulee vastaan maaliltaan. Mikita Savchenko pelaa pallon juuri ennen kuin Kauppila siihen tilanteeseen pääsee. Tässä nähdään. Siinä on, ei ole paitsio. Ja rohkeasti tulee sieltä vastaan Savchenko. Ei tuo nyt näyttää pahemmalta tottilanne mitä oli siinä. Vaan Savchenko pettää tukijalkaalta. Se sen verran kyllä kenttä ei ole aivan täysin kunnossa. Sanotte rankkaista, että ei ainakaan positiivisesti vaikuta tuossa tilanteessa KPV:n peliin nimittäin. Jaro saa pallon, sieltä lähtee huima veto ja pallo vielä edelleenkin pelattavissa, mutta sitten potkaisee. Pöker puottaa tyhjä pallo edelleenkin siellä Hottalan boksissa. Hotta kääntyy ja laukoo päin saatu puolustaa. Näin se puolettavaan tilanne aukeaa, kun sellainen tulee. Yksi pieni virhe ja siellä on pari maalintekopaikkaa. Yhdestä tilanteesta aueta Jarolle ja aukeaakin. Hyvä torjunta tilanteessa kuitenkin Lasarevilta. Peli menee kohdille, mutta katsotaan tämä tilanne ensin tästä alkuun. Mitä Jaro tekee pallon kanssa? Vidiskug. Kruunholm. Keskitys maali. Siellä on Okoye, Okoye puskee ja näin on sitten ensimmäinen maali ja nyt päivävalonsa korkealle nousee. Sieltä Okoye ja tuo keskitys on sitten millimetrin tarkka. Hienoa peliä oikeassa laidassa. Kruunholm keskittää ja Okoye nousee sieltä vasemman laitapakin paikalta ja puskee pallon maaliin. Okoyelle toinen maali tälle kaudelle ja siinä kyllä nähdään Okoye. Hänen pää on korkeammalla kuin ylärima ja pallo lähtee sitten voimalla kohti maalia. Siinä Lasarev ei voi muuta kuin yrittää saada itseään pallon eteen, mutta ei onnistu. 37 minuuttia pelattu ja Okoye puskee lukemiksi 1-0. Tässä nähdään, hienosti pelaa Vidiskug laitaan. Kruunholm keskittää. Ja siellä on todella iso tontti vapaana sieltä kaikkien takaa Okoye. Ja hän saa siihen pallon kyllä todella kova voimaan. Tulee kaukaa, tulee korkealta ja pääsee puskemaan vielä alaspäin. Vastustamaton puskuja. Vapaa potkulla jatketaan. Malmström pallon takana, kukapas muukaan. Korkea keskitys tulee ja siellä on hyvä puskupaikka myöskin puolestaan. KPV:llä Pietsala nousee. Korkealle, ei kuitenkaan riittävän korkealle. Vähän jää pallon alla tuo pusku ja nousee maalin yli. Tästä nähdään Mantromin erittäin hyvä keskitys. Ja siellä on kahden pelaajan välissä. Pietsalo täällä tilaa on. Käsi on pystyssä edelleen, mutta sinne pallo ei koskaan pistetä. Okoyelle pelataan hienosti sinne puolustuslinjan taakse. Ja taakse jätetään myöskin pallo ja sieltä lähtee pallo kohti maalia. Siinä taitaa sen verran osua siinä KPV-pelaajan jalkaan tuo, että kunnon vetoa sinänsä aikaisin, mutta hyvä hyökkäys oli kuitenkin Jarolta tuo. Tässä nähdään, siinä päästään Remesaho pallo menemään ohitse, pikkusen päällä sitä ohjaa eteenpäin. Okoye päästää palloa kohti keskustaa, sieltä lähtee sitten Kähkösen veto. Ja siinä on sitten vähän KPV-pelaajan lopulta sitten tulee rintala kärjestä vastaan. Nyt olisi puolittainen vetopaikka, sieltä myöskin Kuti lähtee ja lähtee vaan valitettavasti päin suoraan maalivahti Savchenkoa, mutta hyvin hakee sieltä Sampo Rintala vetopaikkaa. Tässä nähdään sitten tämä tilanne. Ensin yhden pelaajan ohjaa, sieltä aika kaukaa veto lähtee. Tuosta noin, vasemmalla jalalla kova tykki, mutta valitettavasti vaan liian keskeinen maali. Ja siinä Savchenko pudottaa vaan toiselle puolelle toisessa päässä. Toinen 2-4, Remesaho kääntää takaviistoon. Sieltä lähtee todella huonosta asennosta. Siinä pallo pomppaa kyllä niin paljon korkeammalle, mitä siinä kyllä kuvitellaan, että se pomppaisi. Ja lopulta sieltä kuitenkin sitten puolittaisen
volleypotku saada aikaiseksi ja sitten jälleen Remesaho lähtee haastamaan ja pistää pallon maaliin. Siinä tulee pallonmenetys pahassa paikassa ja Remesaho lyö pallon maaliin uudelleen. Ensimmäistä paikasta lähtee syöttö, toisesta sitten veto ja siellä on pallo maalissa ja näin. Kuulotyötä paikalla juhlii kotijoukkueen Jaro. Tässä nähdään, sieltä pääsee Remesaho väliin, ottaa pallon. Hassuttaa puolustaja sieltä vielä maalivahti Lasarevin jalkojen välistä pallo maaliin ja Remesaholle. Kauden neljäs osuma, tuo terrierimäinen laita hyökkääjä viimeistelee kotijoukkueelle lukemiksi 2-0. Ensin toisessa päässä paikka vierasjoukkue KPV:llä. Ja sitten mennään hetkessä toiseen päähän ja Remesaho kiittää tästä harhasyötöstä tässä tilanteessa jolkottelemaan. Savchenkolla hyvä vasemmallan avaus. Ja jälleen sitten on paikka se maalilla. Sieltä tulee nopeasti jälleen maali ja se on jälleen kerran kukapas muu kuin Remesaho. Hän saa siitä nopeasta maalivahdin avauksesta Savchenkolta pallon. Yksi kosketus välissä ja jälleen on mies sitten siellä puolustuksen takana. Ja tällä kertaa pannaan takakulmaa Remesaholle toinen maali tähän otteluun. Ei mennyt kauan tuosta ensimmäisestä osumasta, kun Remesaho tekee. Hän tekee tässä tilanteessa toisen. Siinä on epäinen soturina. Savchenkolta kuka ei saa palloa pelattua minnekään muualle kuin kohti omaa maaliaan. Ja siellä on sitten Remesaho jälleen paikalla. Haistelee nätisti. Ja takakulmaan pallo. Näin lukevat jo Jarolle 3-0. Remesaholle tähän otteluun maalit 4 ja 5 tällä. Ja sieltä pannaan palloa eteenpäin. Kähkönen ohittaa siinä oman pelaajansa palloa maalille ja Remesaho siellä hakee kolmatta, mutta ei saa palloa mukaansa. Vähän jää taakse tuo Kähkösen syöttö, mutta pallo pysyy edelleenkin. Jarno Busue lähtee yrittämään kaukaa, eikä ole ollenkaan hassu yritys. Vähän menee yli etukulmasta ja tässä vaiheessa, kun pallo menee sitten päällystä tuonne Mondolle, niin otetaan nuo Jaron kaksi vaihtoa. Kentältä tulee pois Marcel Vari, hänen tilalleen Jim Myrevik. Ja sitten kuka tulee, syöttö on sitten puolestaan Vidieskukin heiniä. Ja jälleen sitten loistava maalipaikka. Ja onko tässä kolmas maali? Ei ole, ei ole. Siinä pistää itselleen pikkusen pitkään pallon. Remesaho ohittaa siinä maalivahti Lasarevin jo, mutta ei pääse missään vaiheessa nämä kosketuksen jälkeen palloon. Siinä olisi paikka ollut pistää kolmas maali, mutta erinomainen syöttö. Tässä nähdään, sinne lähtee puolustuksen väliin. Remesaho eikä ehdi palloon. Siinä myöskin katsellaan vähän virhettä, mutta ei sinne vaan kertaalleen tästä hyökkäystä, mutta se päättyy nopeasti harhasyöttöön. Jaron puolustus on ollut jo tässä ottelussa rautaa, varsinkin noin kahden Remesahon maalin jälkeen. Ja näin sitten soi tuomari Pilli. Loppulukemat ovat Pietarsaaressa 3-0. Ensimmäisen jakson jälkeen lukemat 1-0. Maali tekee Franklin Okoye ja sitten toisen jakson alkuun kahdesti iskee Joni Remesaho ja tekee kaksi maalia ja näillä maaleilla sitten Jaro tyydittelee ottelussa 3-0 voiton tässä paikalliskamppailussa KPV:tä vastaan. Naapurikaupungit. Välimatkaa on noin vartin ajomatkan verran. Ja näihin otteluihin tosiaan, kuten tuossa etukäteis haastattelussa kävimme jo vähän kutkuttelemassa, niin eipä näihin hirveästi tarvi pelaajia sytytellä. Tänään Jaro oli monessa asiassa parempi.